Kerrotko vähän tuosta purjelautailusta, mistä sait kipinää moiseen puuhaan? No, purjelautailu, surffaus on ehkä hauskinta, mitä vesillä voi harrastaa. Ja mä oon purjehduksen kautta nähnyt, että aitollaisen laudalla pääsisi vähän kovempaa ja sellaista lähtenyt sitten treenailemaan ja sitten vähän kisaamaan ja ulkomaille kiertämään kanssa. Okei, olitko ihan pikkulikka, kun hyppäsit lauvan päälle eka kerran vai milloin mä syttyi tämä liekki tähän hommaan? Mä oon oikeastaan ihan aikuisiällä, yli 20-vuotiaana aloittanut vasta, että oon niin kun tietenkin pienempänä oppinut uimaa ja vähän jollapurehdusta ja sellaista, että on niin kun vesillä ja vedessä peuhannut kyllä, mutta surffaamaan mä rupesin vasta 22-vuotiaana. No, kuinka pitkä kilpailuura sulla on jo takana? No, mitäs kyllä mä sitten siitä aika äkkiä, kun opin surffaamaan, niin lähdin kisoihin mukaan, että 2006 vuonna olin ekoissa kilpailuissa ulkomailla, 2008 olin ekoissa olympialaisissa, että tässä nyt 6 vuotta suunnilleen kisannut. Okei, kuulostaa mahtavalta. Siinä tulee tietenkin nähtyä sitten vähän maailmaa monelta kantilta. Missä on kaikista parasta surffata? Kalajoen lisäksi tietenkin. Niin, Suomessa ehdottomasti jo Kalajoella, mutta Uudessa-Seelannissa viimeksi olin Australiassa joulukuussa. Siellä oli kyllä ihan hyvät mestat. Vauhti kiihtyy. No jos joku nyt miettii, että haluaisi aloittaa purjelautailuun ja ruveta sitä reenailemaan, niin ainakin musta se näyttää hirveän vaikealta. Niin mitä pitää ottaa huomioon ja mistä se niin lähtisi liikkeelle? No, tietenkin alkuunsa se vaatii jonkun verran tasapainoa ja semmoisen hoksauksen, että ymmärtää vähän, että millä tapaa sen purjeen ja laudan saa pysymään pystyssä. Että loppujen lopuksi on kyse kuitenkin enemmän taitolajista kuin voimalajista. Että oikeastaan rankimmalta saattaa tuntua just siinä heti alkuunsa, kun menee paljon aikaa sen purjeen pystyyn nostamiseen ja sellaiseen. Mutta sen takia kannattaakin oikeastaan aloittaa kurssilta, että saa vähän opastusta siihen. Saa sen niinku oikean tekniikan haltuun heti alkuunsa. Okei, eli kursseja järjestää sitten ilmeisesti seurat vai miten tämä menee? No, Kalajoelle kun olette tulossa, niin siellä on sitten Rautiosportsin surfin vuokraamo leirintäalueella, niin sieltä ainakin saa hyvän opin ja saa välineitä vuokrattua. No, teillä näyttää olevan tuolla Kalajoen osastolla tosiaankin tuo lauta ja tuo tuulikone, niin onko se siellä antamassa vinkkejä tänään, jos joku haluaa vähän käydä testailemaan? Niin, tänään on ihan hyvä hetki aloittaa surfiharrastus ja tulla tuonne kokeilemaan vähän, miltä se laudan päällä seisominen vaikuttaa. Ja siinä on purje ja pieni tuommoinen tuulipropellikin, niin siitä saa alkutatsin. No, minäpä tuun kohta kokeilemaan ainakin, mutta saat tulla sitten antaa vähän neuvoja. Mutta vielä semmoinen kysymys, olympialaiset lähestyy ja menetkö jo toista kertaa olympialaisiin? Joo. Jees, mikä on tavoite? No, kympin joukkoon ainakin. Totta kai kaikkihan sieltä haluaa mitalia, mutta realistisesti mä näin itteni siellä kympin joukossa. Jees, aivan mahtavaa. Tuuli Petäjä, lämmin kiitos tästä Turinatuokiosta ja nyt lähdetään testailemaan sitä lautaa, eikö niin? Joo, kiitos. Tervetuloa. Kiitos.